Adriana ja mun kanssa täällä tänään on Marjo. Me ollaan OP:n petosasiantuntijoita ja meidän tehtävä täällä on tutkia erilaisia huijauksia ja väärinkäytöksiä ja pyrkiä suojelemaan meidän OP:n asiakkaiden varoja. Ja tänään olisi tarkoitus keskustella erityisesti nuorista ja minkälaisten huijausten ja väärinkäytösten kohteeksi nuoret voi joutua. Moikka, mä oon tosiaan Marjo ja me Adrianan kanssa tosiaan täällä joka päivä käsitellään näitä huijaustapauksia ja huomataan myös, että nuoret joutuvat näiden uhriksi. Eli vaikka nuoret on tosi tottuneita käyttämään laitteita ja somea, niin eivät ole mitenkään immuuneja näille huijauksille. Ja viime aikoina ollaan havaittu erityisesti rahamuulitoimintaa nuorten keskuudessa. Ja tällä rahamuulitoiminnallahan tarkoitetaan rikoksella hankittujen varojen alkuperähäivyttämistä. No mistä tällainen rahamuulitoiminta voi saada alkunsa? Me ollaan havaittu tällaista, että esimerkiksi Snapchatissa voidaan olla ihan suoraan yhteydessä nuoreen, että esimerkiksi tyyliin, että hei, että en pääse käyttämään omaa tiliä tai korttia, että voitko auttaa ja mä siirrän sulle tällaiset varat ja sä nostat ne käteiseksi ja tai välität jollekin toiselle tilille annettujen ohjeiden mukaisesti. Ja niin, että ne varat päätyy jonnekin muualle. Sä saat tästä osuuden palkkioksi. Mitä tällaisesta toiminnasta voi sitten seurata? No, tässä voi olla aika kovatkin seuraamukset, eli sieltä voi tulla sitten poliisilta se yhteydenotto, että tosiaan on kyse rikollisesta toiminnasta. Ja näissähän on usein myös se ikävä puoli, että nämä muulithan kyllä saadaan kiinni ja poliisi tähän puuttuu, mutta sitten tämä alkuperäinen tekijä, joka voi olla esimerkiksi ulkomailla, niin jää usein tavoittamatta. Ja tietysti tässä on myös hyvä, koska tosiaan on rikollisesta toiminnasta kyse, niin nämä varathan voi olla peräisin esimerkiksi. Ne voi olla jonkun vanhuksen kaikki elämän säästöt, eli vanhus on joutunut kalastelun uhriksi ja sitten sitä rahan alkuperää aletaan häivyttämään tämän muulitoiminnan kautta. Tärkeää on siis muistaa, että omaa tiliä ei saa lainata kenellekään, edes tutulle. Joo, se on just näin, että se tili on vaan omaan käyttöön. Sitten toinen, mitä me havaitaan täällä esimerkiksi muulitoimintaa, niin on, että on joutunut alun perin huijauksen uhriksi. Ja sitten sen huijauksen jatkuessa niin saattaa päätyä välittämään sitten myös toisten huijattujen uhrien varoja esimerkiksi. Ja tämähän on muulitoimintaa myös ja rikollista toimintaa. Ja tämähän voi käydä esimerkiksi niin, että tämä uhri ei tajua tai ei tietämättään luulee välittämänsä sitten ihan oikeita varoja, mutta tosiaan sehän ei ikävä kyllä sitten oikeudessa päde, että en tiennyt mitä olin tekemässä, vaan siitä voi sitten sen tuomion rahanpesusta joka tapauksessa saada, niin kuin tuossa otsikossa nähdään. Joo, näähän voi olla todella surullisiakin tapauksia, että ensin olet menettänyt kaikki omat rahasi ja sitten vielä joudut siitä rikosoikeudelliseen vastuuseen, kun olet ollut muiden varojen välittämisessä mukana, niin on kyllä surullisia tapauksia. Kyllä, ja siinä tosiaan menetykset voi olla esimerkiksi tämän otsikon takana oli rakkaushuijaus. Ei tokikaan ole nuoresta kysymys, näin ymmärsin, mutta että on vanhempi henkilö, mutta tosiaan tässä nähdään nämä seuraukset. Eli hän menetti rakkauden, hän menetti omat varat ja sitten hän joutui vielä rikosoikeudelliselle vastuuseen, eli sai tuomion rahanpesusta. Uutisissahan näitä esimerkkejä on valitettavan paljon ja jokainen varmasti tunnistaa nähneensä näitä otsikoita aiemminkin mediassa. Suomalaiset menettivät yhteensä 44,2 miljoonaa euroa verkkorikollisille viime vuonna. Tämä on aikamoinen summa. Se on kyllä kova luku, joo, mutta huonomminkin olisi voinut mennä. Eli 33 miljoonaa euroa pankit sai palautettua ja estettyä näistä rikollisista maksuista. Tämä on kasvava ilmiö. Ja me ollaan huomattu täällä meidän tutkinnassa, että moni näistä huijauksista alkaa juurikin sosiaalisesta mediasta. Totta. Eli some näyttelee tosi isoa roolia huijauksissa nykyään. Voi alkaa esimerkiksi suorana yhteydenottona somessa tai sitten voi olla esimerkiksi joku mainos. Esim.
sijoitushuijaukset saattaa hyvin usein alkaa tämmöisen niin kuin sosiaalisessa mediassa nähdyn mainoksen perusteella. Eli siellä on vaikka laitettu joku julkisuuden henkilökuva siihen ja hän sitten kertoo vähän semmoiseen raflaavaan uutisotsikkomaiseen tyyliin, että minäkin olen nyt tienannut näin ja näin paljon ja nyt kannattaa tähän lähteä sijoittamaan. Ja sieltä sitten kun uhri klikkaa tätä linkkiä tai mainosta, niin siellä usein tulee sellainen, että pyydetään yhteystietoja. Ja sitten kun ne yhteystiedot sinne jättää, niin sieltä hän soittaa tosi avulias sijoitusneuvoja ja kertoo sitten, että nyt olisi tämmöiset mahikset sijoittaa kryptovaluuttaa. No jos sitten törmää somessa tällaiseen vaikka sijoitusmainokseen, niin mihin kannattaa kiinnittää huomiota siinä? Kannattaa vähän tarkastella, että onko se liian hyvä ollakseen totta. Useinhan nämä tosiaan lupaa ihan todella mahtavia tuottoja pienellä riskillä. Ja sehän ei oikeastaan ole mahdollista. Ja tällähän tietysti pyritään luomaan sellainen FOMO, fear of missing out, että nyt kannattaa lähteä mukaan tähän. Ja sitten ehkä vaikka jos jostain kryptovaluutasta ei niin se uhri ymmärrä, niin siihen on vaan helppo mennä sitten siihen niin kuin hypeen mukaan. Ja useinhan näissä tosiaan se alkusijoitus on aika pieni, että semmoista 250. Ja siinä kohtaa uhri voi ajatella, että hei, että mä laitan tuon 250, mulla on varaa menettää se. Että voi olla vaikka joku semmoinen pieni ajatus tuolla takaraivossa, että tämä ei välttämättä ole nyt ihan niin kuin, tavallaan kunnollinen palvelu tai muuta. Mutta että mulla on varaa menettää 250. Mutta sitten kun sä kerran laitat sinne rahaa, niin se kynnys madaltuu, laittaa lisää ja rikollinenhan tietää tämän. Sen takia ne pyytää aluksi pientä summaa. Nämä sijoitushuijauksethan on yleensä aika pitkäkestoisia ja saattaa sitten tosiaan paljastua vasta sitten, kun uhri yrittää kotiuttaa niitä varoja ja sitten se ei onnistukaan. Ja sitten on myös tämmöisiä niin sanottuja jatkohuijauksia, että kun uhri tajuaa sen, että nyt tässä oli huijaus kyseessä, niin hetken päästä hänen otetaankin yhteyttä samojen huijareiden toimesta ja sanotaan, että hei, että me autetaan sinua saamaan nämä huijatut varat takaisin, mutta sun pitää vaan maksaa meille vähän kuluja. Kaiken näköistä ne keksii ne huijarit. Mites sitten deepfake? Tämä on nyt nostanut päätään näissä huijauskuvioissa. Miten tällainen voi liittyä esimerkiksi sijoitushuijaukseen? Joo, tämä on uusi aika huolestuttavakin ilmiö. Eli tosiaan deepfakeillä eli syväväärennöksellä tarkoitetaan tällaista videota, johon on otettu esimerkiksi just joku julkisuuden henkilö, hänen kuvaa ja ääntä. Ja sitten laitetaan hänet sanomaan asioita, joita hän ei ole oikeasti sanonut. Ja jos ajatellaan, että tällaiset sijoitushuijaukset esimerkiksi, jotka on niin kuin puree jo tosi hyvin pelkällä valokuvalla ja tekstillä, niin saati sitten, että jos julkisuuden henkilö laitetaan niin kuin puhumaan siitä asiasta siihen videolle, niin varmasti tulee lisäämään sijoitushuijauksia ja menetysten määrää tässä. Ja näiden deepfake-videoiden tekeminenhän on aika helppoa jo. Joo, nämä on tosi semmoisen ihan perusversion tekee niin kuin ihan muutamassa hetkessä. Ja tietysti sitten mitä niin kuin ammattilaisempi siellä on rikollinen taustalla, niin siitä voi saada niin kuin todellakin ammattimaisen tuotoksen jo nykyään. Ja esimerkiksi tuossa, tämä on tosi ulkomailla, mutta luettiin tässä hiljattain sellaisesta jutusta, jossa tämmöisen ison monikansallisen yrityksen talousosaston työntekijä taisi olla, niin oli joutunut tämmöisen niin kuin deepfake-huijauksen uhriksi. Eli siinä oli käynyt silleen, että hän oli ensin saanut sähköpostin, jossa tämän yrityksen talousjohtajan nimissä oli siis tullut tämä sähköposti, ja siinä oli hänelle niin kuin esitetty, että hei, nyt täytyisi tehdä tämmöinen salainen tilisiirto. Ja tämä työntekijä oli ensin ajatellut, että ei, tämä on huijausta, että ei pidä paikkaansa. Mutta sitten oli kutsuttukin tämmöinen videopalaveri, jossa oli sitten ollut tämä työntekijä oli kutsuttu siihen, ja siellä oli sitten tämä yrityksen talousjohtaja plus muita niin kuin ihan tuttuja kollegoita. Ja siellä oli sitten ollut keskustelussa tämä salainen tilisiirto. No, sitten tämän palaverin jälkeen tämä työntekijä oli tehnyt tämän 24 miljoonan euron siirron. Ja sitten oli mennyt vähän aikaa, niin oli käynyt ilmi, että tämä olikin kokonaan huijausta. Eli kaikki siinä puhelussa
olevat muut henkilöt oli feikattu. Ja tosiaan, mutta tämähän oli niin kuin alkuperäinen niin kuin ajatus tästä, oli ollut aina hänellä oikein, mutta sitten tämä deepfake käänsi hänen päänsä. Kertomasi esimerkki kertoi nyt yritysmaailmasta, mutta sillähän ei ole mitään estettä, miksi tämmöinen ei voisi tapahtua jonkun henkilökohtaisessa elämässä, jossa hyödynnettäisiin vaikka veljen tai parhaan kaverin tai jonkun itselleen tutun henkilön ääntä. Totta, ja todennäköisesti tullaan näkemään näitä enenevissä määrin tulevaisuudessa. Ja tosiaan kun lyhyestäkin someklipistä saa sen äänen ja kuvan, jolla pystyy tekemään hyvinkin uskottavan deepfake-videon. Eli tosiaan voi saada sitten sen puhelun vaikka veljeltä tai parhaalta kaverilta, että hei, mä oon pulassa, mä tarviin rahaa. Lähetätkö tälle tilille? Ja tosiaan se voi olla hyvinkin uskottava sitten. Kyllä aika, ehkä jopa vähän pelottavaksi menee, että jos ei pysty vaikka puheluunkaan luottamaan, että kuka sieltä soittaa oikeasti. Mitäs tällaisen deepfakein sitten voisi tunnistaa? No se onkin tosi vaikea kysymys, tai sinänsä meitä haastaa kyllä tosi paljon toi teknologinen kehittyminen, eli voisi tietysti ajatella, että voi katsella vähän sitä sen videon niin kuin niitä teknisiä ominaisuuksia, mutta sitten taas toisaalta, kun teknologia kehittyy niin hurjaa vauhtia, niin nämä on luultavasti kohta ihan historiaa, eli että sitä ei pysty paljain silmin niin kuin huomaamaan. Yksi hyvä on tietysti semmoinen, että voisi vaikka kysyä siltä vastapuolelta jonkun asian, jonka vaan tietää. Eli vaikka, että hei, että mitä me syötiin eilen illalla. Jos sieltä vaikka veli soittelee, niin mitä meillä oli ruuaksi edellisenä iltana, muistatko, kun mä mietin, tai jotain ihan tämmöinen joku yllättävä kysymys. Ja sitten, jos se vastapuoli ei osaakaan vastata, niin sehän on yksi tosi iso punainen lippu sitten. Kyllä aika tarkkana saa olla näiden kanssa. No nyt ollaan puhuttu sijoitushuijauksista, muulitoiminnasta, vähän tuosta deepfakeista. Niin mitäs kaikkia muita huijauksia sitten vielä on? Huijauksia liikkuu kyllä todella paljon erilaisia. Peruskaavahan niissä kuitenkin kaikissa on sama. Eli uhrilta halutaan rahaa. Mitäs tällä sosiaalisella manipulaatiolla tarkoitetaan? No, sosiaalisella manipulaatiolla tarkoitetaan tämmöistä vuorovaikutuksen keinoilla pyritään saamaan se toinen ihminen toimimaan omaa tai yhteisönsä etua vastaan. Ja tässä meidän maailmassahan se tarkoittaa siis sitä, että pyritään saamaan se uhri joko luovuttamaan jotain henkilökohtaisia tietoja, kuten ne verkkopankkitunnukset tai maksukortin tiedot sille rikolliselle, tai sitten manipuloidaan hänet niin kuin tekemään tämä petollinen maksu itse. Joo, näissä sosiaaliseen manipulaatioon perustuvissa huijauksissa usein kiire, tunteisiin vetoaminen ja semmoinen auktoriteettiaseman hyväksikäyttö on vahvasti läsnä. Mites sitten tämä paljon puhuttu kalastelu, mitä se on? Kalastelu on tosiaan yksi iso ilmiö myös, ja sillähän tarkoitetaan just tätä, että rikollinen pyrkii kalastelemaan, eli saamaan käyttöönsä uhrin verkkopankkitunnukset tai maksukortin tiedot. Ja sitten pyrkii tekemään tietysti näillä tunnuksilla sitten rikollisia maksuja. Sanoit tuossa noin kolme merkkiä, niin ne näkyy kalasteluviesteissä hyvin usein. Eli siellä on se kiire, eli pyritään saamaan uhri toimimaan heti. Tämä toinen tietysti tunteisiin vetoaminen, usein se on pelko, huoli, että jotakin niin kuin tapahtuu, jos et sä nyt heti toimi tai tee. Tili menee kiinni tai jotain muuta vastaavaa, tai sun kaikki rahat häipyy, niin kuin käytetään ikään sitä petosta siinä verukkeena. Ja sitten tietysti näitä viestejä lähetetään usein, niin kuin noista esimerkkeistäkin näkee, niin pankin nimissä. Tai sitten viranomaisen, esimerkiksi poliisin. Joo, vedotaan just siihen auktoriteettiasemaan, että tämä on nyt joku taho, joka on oikeasti tosissaan asian kanssa. Kyllä. Miten kalastelu-uhriksi päätymiseltä voi välttyä? Ihan ensinnäkin kannattaa muistaa se, että pankki tai viranomainen ei koskaan kysy pankkitunnuksia tai maksukortin tietoja millään viesteillä tai puhelimitse. Ja kannattaa pitää niin kuin maltti, eli ottaa aina se hetki, että ei hoida asioita kiireessä. Että harvalla asialla oikeasti on niin kiire,
että ne tarvii just siltä istumalta heti paikalla hoitaa. Tässä on tullut tosi paljon asiaa ja monia hyviä vinkkejä. Pystyisikö sä, Marjo, vielä lyhyesti tiivistää, että mikä sun mielestä on se tärkein asia, mitä pitää mielessä? Terve epäluulo. Eli suhtautua kriittisesti kaikkeen, mitä tuolla somessa tai verkossa ylipäätään näkee. Eihän siellä kaikilla ole pahat mielessä, mutta mihinkään ei kannata sokeasti luottaa. Ja vähän aina arvioida sitä just, että millä asialla se toinen mahdollisesti siellä on. Ja onko hän juuri se, joka väittää olevansa. Ja sitten jos jotain tapahtuu, eli jos se vahinko sattuu ja vaikka huijauksen uhreksi joutuu, niin sitten aina ensimmäisenä yhteys pankkiin ja sitten vasta poliisiin. Ja toki on hyvä ottaa nämä aiheet esiin myös kotona, keskustella vaikka sisarusten tai vanhempien tai isovanhempien kanssa erilaisista verkkohuijauksista ja siitä, miten niiltä voi välttyä. Mutta kiitos, Marjo, paljon tästä keskustelusta. Kiitos. Ja nyt on teidän vuoro miettiä, minkälaisia ajatuksia nämä aiheet herättää. Kiitos paljon, kun olit mukana.